Tässä videossa esittelemme lyhyesti, kuinka crmonline.fi-palvelu asennetaan saumattomaksi osaksi Microsoft Office Outlook-sähköpostiohjelmistoa. Tämän asennuksen edellytyksenä on, että käyttäjällä on asennettu Microsoft Office Outlook-sähköpostiohjelmisto koneelleen ja hänellä on voimassa oleva crmonline.fi-palvelutilaus tai koekäyttö. Asennus aloitetaan kirjautumalla sisään crmonline.fi-palveluun. Ensimmäisenä vaiheena on Outlook-klientin lataaminen. Se tapahtuu helpoiten järjestelmän oikeassa yläreunassa olevan painikkeen kautta. Selaimen tietoturva-asetukset saattavat tässä vaiheessa heittää ilmoituksen, joka hyväksytään ja sitä kautta päästään lataamaan tiedosto koneelle. Ohjelmistoa kehitetään jatkuvasti, joten seuraavasta ikkunasta on syytä valita vaihtoehto, jossa asennustiedostot päivitetään asennuksen yhteydessä. Outlook-klientista on kaksi eri versiota. Ensimmäinen vaihtoehto asentaa online-version, eli järjestelmän käyttö edellyttää tietoliikenneyhteyttä. Alempi vaihtoehto sen sijaan mahdollistaa etäkäytön siten, että crmonline.fi-palvelussa oleva asiakastieto siirretään paikalliselle tietokoneelle ja sen käyttö ilman verkkoyhteyttä on mahdollista. On tärkeää huomata, että tämä vaihtoehto vaatii tietokoneelta huomattavasti enemmän tehoa. Seuraavaksi asennusohjelma asentaa Outlook-klientin vaatimat komponentit tietokoneelle. Asennusprosessia on tässä videossa nopeutettu, joten varsinainen asennus kestää hieman pidempään. Outlook Client on asennettu nyt koneelle. Seuraavaksi lisäämme crmonline.fi-palvelun osoitteet luotettuihin sivustoihin, jotta käyttömukavuus olisi mahdollisimman hyvä. Se tapahtuu helpoiten Internet Explorer-selaimesta ja sieltä Internet-asetukset. Suojausvälilehdeltä löydätte luotetut sivustot kohdan, johon lisätään kuvassa näkyvät osoitteet. Tämän lisäksi käymme varmistamassa, että käyttäjän kirjautuminen tapahtuu käyttäen nykyistä käyttäjätunnusta ja salasanaa.
Käynnistä valikosta löytyy nyt Microsoft Dynamics CRM 4.0 kansio. Valitse ohjattu asetusten määrittäminen. Seuraa ruudulla näkyviä ohjeita. Ensimmäisessä ikkunassa valitaan oma yritys. Tämän jälkeen kuvassa näkyvään tekstikenttään kirjoitetaan crmonline.fi-palvelun osoite. Ohjattu asetusten määrittäminen viimeistelee asennuksen tässä vaiheessa. Outlook-klientin asennus on nyt valmis. Seuraavaksi voit käynnistää Outlook-sähköpostiohjelmiston normaalilla tavalla. Ensimmäisellä käyttökerralla CRM-toimintojen latautuminen voi kestää normaalia kauemmin. CRM-järjestelmän painikkeet ovat nyt ilmestyneet saumattomaksi osaksi Outlook-sähköpostiohjelmistoa. Mikäli haluatte lisätietoa järjestelmän asentamisesta, ottakaa yhteyttä sähköpostitse osoitteeseen crmonline@anviait.fi. Vastaamme mielellämme kaikkiin kysymyksiin.